tre tota 65 spelet se första avdelning stulloppet strunga nummer 8 imagine luko och 12 cocktail venus. Tätä tuli liikkeelle starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään, lyhyt lähtöaukko numero 5 Cape Town Mayday. Kärkipaikan pitää sisältä yksi Artika 4 Amur Kempesen rinnalle ja kyselemään kärkipaikkaa. Yksi Artika kärjessä, mutta kärkipaikan peripeli suosikki 4 Amur Kempö. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takaisin suoralle kolmantena sisärataa 2 Black End. Neljäntenä 10 Cutie Boko, viidentenä 3 Maryland Rose, kuudentena 9 Laurilas Eovin, jonka rinnalla toista rataa ensimmäisenä 5 Cape Town Mayday. Avaus puolikas aikaan 10,0 kova avaus, kolmannelta on pakittanut porukka hänelle 6 Allard Kempö, nyt vauhdilla eteenpäin 7 Rosses Fans, se on kakkossuosikki tähän tuota 6-vitosen avaukseen. Lähes yhtä paljon pelattuun kuin pelisuosikki numero 4 Amur Kempö, joka vetää porukkaa, yksi Artika seuraa johtavaa, 2 Black End tulee sisärataa. Kolmantena on myöskin kolmas suosikki, 7 Rogers Fans on etenemässä kohti kärkihevosta toista rataa pitkin. 3 Maryland Rose on nostanut toiseen pariin ulos. Etusuoraan tullaan ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 13,0. Kova väliaika, toinen puolikas 16,5 vauhtina. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kolmas ulkona 5 Cape Town Mayday, neljäs ulkona 11 Giovanni Pueblo. Neljäntenä sisällä 10 Cutie Boko, tallikaaretta mennään. 9 Lorillas Eovin ja toista sisärataa seuraavana takana 6 Örörd Kemp, joka kääntää viimeisestä sisältä viidenteen ulos. 800 metriä matkaa maaliin. Ollaan kartumassa viimeistä kertaa takaisin suoralle rintarinnan 4 Amur Kemp, 7 Rogers Fans. Vauhti kiihtyy jälleen. Yksi Artika on johtavan takana, 3 Maryland Rose toisessa ulkona, 3 sisällä 2 Black End. Takasuoraan mennään ja kärki 2-3, kolmannen puolikkaan väliaika on 17,5. Viimeiset 500 metriä käynnistyy ja kärkipaikka vaihtuu. 7 Rogers Fans hakee johtopaikan. Johtaa saman tien 5 metrillä numeroa 4 Amur Kemp, jonka takana on 1 Artika, 3 Maryland Rose toista rataa ensimmäisenä neljänsä sisällä on paketissa 2 Black End. Kolmatta etenee vahvasti 11 Giovanni Pueblovana vedessään. 6 Alert Kemp, ollaan kaartumassa loppusuoralle, 7 Rogers Fans. Taivalsi toista rataa ensimmäisenä haki kärkipaikan, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy, johtaa edelleen. On 100 metriä matkaa maaliin. Sitkeätä joksua tekee myös 3 Maryland Rose. On kuitenkin jäänyt yli 10 metriä kärkihevosesta ja ulkoa tykittää 9 Lorillas Eovin. Se kirii kakkos. Matsiin tiukkaan numero 3-9 välillä kakkosesta, ei ykkösestä. Se on numero 7 Rogers Fan. Viimeiset 500 metriä, 18.5. Neljännen lähdön esittelyyn 6 minuuttia. Defilering om 6 minuuttar. Ja Totohallista on löytynyt pankkikortti, joka on noudettavissa infopisteestä henkilöllisyystodistusta vastaan. Kolmannen lähdön Yamaha-Tamma-lähdön voittaja on numero 7 Rogers Fans. Komea ilmestys on kerta kaikkiaan tämä Rogers Fans, mutta komea oli juoksukin. Kuinka tyytyväinen olit ensinnäkin alkupuolikkaan tapahtumia, Arna? No en ollut kovin tyytyväinen, että siinä ei päästy ollenkaan matkaa. Siinä ihan lähtötilanteessa siivekä nousi, niin tämä hevonen reagoi siihen sillä tavalla, että se keskittyminen herpaantui, se ei osannut lähteä enää siitä. Mites, oliko laukka lähellä? Ei ollut laukka lähellä, tämä on ihan umpiravuri hevonen, ei tämä laukka, mutta kun kotonko tyttöystävä tekee laukkavetoja. Niin.
Ei tullut laukkaan, mutta vähän heikonlainen lähtökiihdytys. Entäpä sitten sen jälkeen? Pääsit kuitenkin lopulta sinne keulan rinnalle toisen radan vetäjäksi. Joo, se oli ihan mieleinen paikka ja vähän siinä pelotti, kun oli se ensimmäinen kierros aika kova, mutta ihan täys kymppi tällä hevoselle, tämä on ihan uskomaton. Niin, siinä kun hevonen siirtyy keulaan, aloitte tehdä eroa. Mitä ajatuksia pyöri päässä? Oliko voitto siinä vaiheessa varma vai siellä kuitenkin muutkin hevoset kovasti kiri? Joo, ei voitto ollut todellakaan varma. Et siinä vaiheessa oli varma vasta, kun oltiin maalitolpalle. Mutta helpo-oloisesti se hevonen loppuun saakka tuli, et ei sillä mitään hätää ollut. Missä jatketaan? Me jatketaan Teivoso Tammakriterium päivän niin kyvytesi divisioona, niin siinä mennään, jos ei tule mitään onnea tähän matkalla. Toivotaan, että ei tällä kelpaisi nimittäin päästellä. Oikein lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. Kolmannen lähdön tulojärjestys on 7-9-3. Roche Fans, Laurilas Ewin ja Maryland Rose. Juni Utre, Ordningsfjöldi Mål, Lop 3. Neljäs lähtö esittäytyy 3 minuutin kuluttua. Defilering om 3 minuutter. Seremonia kehään on astellut Yamahan lahjoittama loimi yllään. 5-vuotias Tamma Roche Fans, joka jatkaa komeaa menoaan. Uran 4. voitto tulee tuloksella 15-6. Hevosen on kasvattanut Victory Fans SRL, omistaa Arimo Works Oy Porista. Laura Ruohomäki valmentaa Arna Ruohomäki ohjasti. Oikein paljon onnea ja voittaja onnittelemassa seremoniakehässä Yamahan henkilökuntaa. Esittelyyn 2 minuuttia, defilering om 2 minuutter, ja tästä saatellaan kunniakierrokselle 3. lähdön sankarikaksikko Roche Fans ja Arna Ruohomäki.